Se on pelaajapeluri. Tänään me pelataan vähän Geometry Dashia, eli tää Geometry Dash Lite. Tää 4 pumpupeli, mistä 4 nyt hyppää. Voidaan pelata tai muutenkin vaikka pienotelisia keihäänheittoa. Ja no ei ehkä kuitenkaan Pokemon Gouta. Mut aloitetaan Geometry Dash Liteilla. Ja siis mä nyt varmaan aloitan kuitenkin Dry-autosta. Ja siis tää ei oo kuitenkaan mun eka video. Mä oon tehnyt vähän enemmänkin videoita. Mut tää eka video mikä on YouTubessa. Muuten mä en oo tehnyt mitään YouTube-videoita. Ainoastaan vähän vaan kuvannut ulkoa ilmaa. En muuta. Mut katsotaan se pärjää. Eikä video kuitenkin. Ja noin huonosti siinä siis tulee käymään. Mut siis kuitenkin tää video tulee olemaan varmaan joku 7-60 saa pelata tai pelejä. Ja katsotaan nyt sit miten loppujen lopuksi käy. Voi käydä hyvin tai voi käydä hyvin huonosti. Jälleen voi käydä siis hyvin huonosti. Mut ärsyttävä mainos. Sori kaikin 44 on toi, mut mä en tykkää tosta. Kuitenkin on siitä kiva peli ja huono peli, koska tässä menee hermot tosi nopeasti. Tai jotenkin mulla menee, jos mä en pärjää hirveän hyvin. Siis toi ei ollut niinku paha juttu. Mut jos kuitenkin. Katsotaan nyt mitä käy. Eli siis kannattaa lainata tää Geometry Dash Lite. Hyvä peli. Ja kun mä oon niin surkea, että mä en pärjää missään. Yksi pikki eräs, mä en nyt pääs puoliksi yli. Tulee ehkä enemmänkin videoita. Tää on siis eka video. Ja siis mä en niin hirveesti voi tässä noita pelejä, mitä mä voin siinä tehdä. Ja siis puhelimelle, koska mä teen kaikki videot varmaan puhelimella. Eli siis kuitenkin ihan hyvin meneekin nyt. Eikö jääjuu? Oi vitsi. Siis toi sininen viiva tuolla ylhäällä, kun aina väliin täyttyy, niin se on se viiva, kun pitkä mä oon. Mä oon ollut melkein, mä oon ollut tuolla päässäkin jossain aika monessa vuodessa. Jos se on se, mitä se tulee, niin on vaan ihan hyvin. Vähän pelaillaan nyt etukäteen. Jos se on hyvä se peli, niin kyllä me sitä nytkin pelataan. Siinä ei ole ainakin. Mut siis nyt voidaan vaihtaa vaikka tuohon kuva voi olla vähän huono. Ja sama. Tai siis huonohan se on. Mut katsotaan kuitenkin mitä käy. Tästä 5 minuuttia voi olla. Katsotaan mitä käy.
No mut kuitenkin. Painakaa peukkuu. Telkkaa kanavaa.